Joona Toivio, nyt on suihkussa käyty ja derbyhöyryt saatu laskettua. Mikä fiilis? Hyvä fiilis, kiva voittaa. Eka stadin derby. Joo, millainen kokemus oli ensimmäinen stadin derby? No siisti, kiva päästä pelaa niin kuin Suomi Fudiksen isoin peliä. Tosi makea fiilis. Joo, sulla on paljon kokemusta maailmalta, niin miten sanoisit, miten vertautuu stadin derby tonne aiempiin sun kokemiin? No, jos nyt vertaa Tukholman derbyihin, niin ei ihan tietenkään samaa koko luokkaa, mutta kyllä mä uskon, että tämä stadikka saadaan vähän paremmalla kelillä ehkä täyteenkin. Sit mä luulen, että on fiilis aika paljon vielä huikeampi kuin tänään. Joo, se on just näin. Miten aiotte juhliin vai missä kohtaa siirrytte miettimään tiistai-Inter-peliä? No ei me sen kummemmin juhlita, että se on tosiaan tiistai ja se seuraava peli. Tuossa vähän huudettiin ja hypittiin ja pompittiin kopissa, niin eiköhän saa riittää. Ja sit huomenna palautuu treenit ja sitten aletaan kattelee seuraava peli. Jes, kiitos Joona ja onnea.